Tänään hän matkahuollon osapaketin, minkä tilasin TVn etupääprojektiin varten. Niin, eli mä tilasin nämä alemmat renkaat, tai mitkä tilasin nämä uudet lukkorenkaat ja uudet pölysuojat nyt molemmin puolivotin kanssa. Siihen sama, voi että tää tuli aivan mahtava tarra-arkki mukana. Yeah. Ei muuta kuin kasaamaan iskareita. Jes, nyt osia putsattu ja sillain, mä nyt en tiedä miten toi jäi huomaamatta. Tää toinen iskarin sisäputki on niin ruostunut, että mä en tätä käyttää, vaan mä todennäköisesti saan tossa nyt uudet iskarit ja varaosa-iskarit tossa joku päivä, en tiedä koskaan. Joten tällä videolla mä kasaan siis yhden etuiskarin, koska no en mä oon sen epäkuvannut kuin yhden etuiskarin kasaaminen. Ja aletaan kasaamaan. Stefa, uusi. Sen mä naputtelen tänne ensin tuossa toisella pöydällä. Tää on vähän ei niin tukeva. Joten hetki pieni. No tosta näkee, niin 27 mm hylsy meikäläisen valikoimasta on aika sopiva, että se osuu tuohon ulkoreunalle, mutta ei ole liian iso. Sen avulla mä naputtelen sen tänne pohjaan. Stefa on paikallaan. Seuraavaksi otetaan tää lukkorengas. Ja se asetellaan tänne paikalle. Noin. Se napsahti sinne uraan kivasti. Nyt kun Stefa on paikallaan, vaihdetaan näihin. Tonne kärkeen toi muovirinkula. Tässä uusi. Sen jälkeen katellaan lisää. Eli vanha pois. Varovasti pienellä ruuvarilla tai jollain. Ei tehdä turhia jälkiä tuohon osaan. Noin. Uusi rengas. Varovasti. Tähän ei saisi tulla kauheasti mitään halkeamia tai muita asioita, niin tämä pitäisi pysyä terävä reunasena. Näin. Se meni sinne. Muistakaa painaa tää kasaan sitten, kun asennatte sitä tonne noin ja voidelkaa sen ennen kuin asennatte sitä tonne sisäputkeen. Eli otetaan jousi. Se sujahtaa. Noin. Otetaan tämä. Se olisi siellä, liikkuu nätisti. Semmoinen sana tosiaan, että muistakaa laittaa rasvaa siihen renkaaseen ennen kuin laitatte sen sinne. Mutta aika nätisti saa kyllä painaa, ettei niin kuin ihan hirveän raivolla. Seuraavaksi me oikeastaan tuupataan tämä koko hoito tänne sisäputkeen. Laitetaan tähänkin vähän vasukkaa, niin se ei ole niin paha sitten. Sehän meni sinne nätisti.
Seuraavaksi alaruuvi. Kannattaa muistaa myös laittaa tuohon tuo uusi kuparitiiviste. Sitten kierreliimaa, lukitetta, ruuvilukitetta, mitä tää on. Ja vähän tollain. Tollattisia. Sitten alakautta vaan. Pulttia paikalle. Noin, sit mulla tämmönen spesiaali työkalu. Tässä on 6 millin kuusiokolon kärki ja pari pitkää jatkoa. Tai edes yksi pitkä jatko ja tää kahva. Tällä saa pidetty tää tänne. No teipattu muuten sen takia, että noi päät ei irtoa. Noin, se on momenttia vain. Tai 50 newtonin nurkkiin me sinne laitetaan momenttiin. Noin. Nyt se on noin 50 newtonissa. Asia kasassa. Liikkuu nätisti. Seuraavaksi tää uusi pölykuppi tuohon ylös. Ja... noin, nyt on pölytiivistä paikallaan. Sehän nyt tulee tuohon painavalla ja sitten jousen paine pitää sen siinä oikeasti paikallaan. Seuraavaksi tähän tulisi jousi päälle. Tietenkin toi jousikuppi ja... no sitten tää tulisi jo sinne tota... T-palaan kiinni ja muuta. T-palaan jo tässä vaiheessa, mutta mä en sitten vielä tässä vaiheessa siihen laite, koska mulla on se T-pala maalaamatta ja näin. Niin, tota... eikä mulla öljyjäkä näihin ole. Itse asiassa mä laitan ne öljyitä kaikki vasta sitten mä teen erillisen jakson, missä mä kasaan niin kuin etupään sitten kokonaisuudessaan. Siinäpä se lyhykäisyydessään. Sori, että kattelin tuossa välissä, että jossain vaiheessa kameran suuntaukset oli väli niin päin, että tota, ei aina näkynyt mitä mä tein, mutta kyllä tästä nyt varmaan ideasta saa vähän kiinni. Seuraavasta videosta mä en tosissaan tiedä, koska kerkeä tekee. Tässä pitäisi vähän talvilinttaa projektoida ja käyttöautoakin pitäisi vähän projektoida ja sit on joulut ja muut, niin voi olla, että on vähän kiireinen tää vuosi tai loppuvuosi, mutta katsotaan. En lupaa kuitenkaan mitään, mutta nähdään seuraavalla videolla. Hyvät joulut, jos ei ennen sitä tuutta videoa.